Kerropa fiiliksistä. Kiveksistä. No niistäkin voit heittää pikku story. Ei oo mitään kerrottavaa. No. Mitä vittua? No mulla on semmonen juttu kertoo. Mikä juttu, saatana? Täällä mitään juttuja kuunnella. Eikä. Eikö olisikin helppo kuin näkkiä? Mitä hommaa itsellesi tommosen, mitä et osaa käyttää? Niin, joo. Hei Olli, minkälaista musiikkia sä tykkäät soittaa? Hei Olli! Olli, hei, minkälaista musiikkia? Ja vai loppuuko meillä kasetti? Se on 60 minsaa, sinulla on vielä 9 minuuttia. Ehkä. Vai 10. Vai Wiggity waggity wanky show! Wacko! Ai niin moska.